Eli kiitos ihan super paljon, Marjo, että sä tulit mukaan tähän haastatteluun nyt. Ja musta on tosi arvokasta päästä näyttää myös muille sitä, että miltä tämä sun matka on näyttänyt. Tämä ihan mielettömän inspiroiva matka, miltä se on ihan käytännössä näyttänyt. Ja itse asiassa mä oon palkannut sut mukaan myös tekemään valmennustyötä mun omaan verkkokurssiin, mikä kertoo jo aika paljon siitä tasosta, että mihin sä oot tässä päässyt. Eli sä oot ensimmäinen Certified Show Dog Conditioning Coach-ohjelmasta valmistunut, joka on jo lähtenyt rakentamaan sitten ihan oikeaa asiakastyötä tästä ja saanut myös jo niitä maksavia asiakkaita. Eli tämä on tosi tärkeä keskustelu monelle, joka nyt sitä samaa polkua myös miettii. Niin haluaisitko ihan alkuun kertoa, että kuka sä siis olet ja missä tilanteessa sä olit ennen kuin sä lähit tähän mukaan? Tähän koulutukseen mukaan. Niin, Kyllä. kyllä. Eli me on Marjo B. Savonlinnasta, tai tarkemmin Kerimäeltä, fysioterapeutti, vähän yli 50-vuotias ja aktiivinen koiraharrastaja ollut vuodesta 2010. Ja minun polku tähän Elinan matkaan on ollut tosi mielenkiintoinen. Minulla on aina ollut sisäsyntyinen intohimo koiran liikkeeseen ja anatomiaan, rakenteeseen. Se on ollut se, mitä minä itse olen tuolla vuosien aikana näyttelykehien laidalla aktiivisesti seurannut ja katsonut. Ja se koiran, varsinkin se koiran liikkuminen on se, mikä on huumannut minut ihan täysin. Ja minun oma rotu on siis Berninpaimenkoira. Ja Berninpaimenkoiran liikkuminen voi olla hyvin erinäköistä riippuen siitä, että onko koiran kanssa tehty mitä vai ei tehty. Ja sitten minun omat koirat, minulla on ollut 2010 vuodesta asti Berninpaimenkoiria ja aktiivisesti sen jälkeen käynyt koiranäyttelyissä. Ja sitten nämä minun koirat, kuten muutkin Berninpaimenkoirat, niin niillä on ollut haasteita kasvussa, kehityksessä, niillä on ollut myös sairauksia. Niin sen myötä sitten minä olen tutustunut Elinaan. Et tällä hetkellä minun 9,5-vuotias Berninpaimenkoira Funatic in Beauty is the Beast niin on koira, joka on saavuttanut, voisinko sanoa, melkein kaiken, mitä Berninpaimenkoiran kanssa on voinut näiden vuosien aikana saavuttaa. Ja iloa yritettiin vuosien ajan astuttaa. Ja yhden pentuen ilo meille tekikin, mutta sitten se viimeinen pentue oli haasteellinen ja oli menettää koiran siihen, kun hän loi pentueen ja sai sitten kohtutulehduksen ja koira leikattiin ja upean koiran liikkuminen muuttui aivan täysin. Siitä tuli täysin invalidi tämän leikkauksen jälkeen ja siinä vaiheessa sitten konsultoin Elinaa ja että voitko Elina auttaa, että pitäisi saada koira kävelemään ja juoksemaan. Ja tuntui siinä vaiheessa hyvin epätodennäköiseltä, että näin tulee ehkä tapahtumaankaan, koska olin menettää koiran ja Elinan kanssa käytiin työstämään meidän Iloa ja nyt Ilo on veteraani. Me ollaan aktiivisesti harjoiteltu, silloin tehtiin tosi paljon töitä ja tämä fyysinen harjoittelu ja ruokinta oli se mullistava asia, millä me tekohengitettiin ja pelastettiin minun upea koira. Ja viime vuonna Ilo oli Estin Show-veteraani ja voitti useita titteleitä viime vuonna. Melkein näyttelyssä, kun näyttelyssä kävi, niin voitti. Se oli meidän suuri työ Elinan kanssa, mitä tehtiin. Ja sitten minulla oli toinen koira 23 vuonna, minkä sain, ja hänelle kehkeytyi ulkokierteiset eturaajat. Ja sitten siinä vaiheessa, kun hän rupesi kasvamaan, semmoinen 5-kuinen oli 7-kuinen, niin Elinan kanssa aloitettiin valmentamaan meidän Eloisaa. Ja Eloisa on rakenteellisista puutteista huolimatta ollut show-tähti. Oli viime vuonna Suomen toiseksi parhain Berninpaimenkoira Narttu. Ja minä olen tehnyt hyvin julkisesti koko ajan tätä minun treenaamista. Minä olen postannut Instagramiin ja Facebookiin tätä minun koirien tarinaa, omaa tarinaa. Ja sitä on aktiivisesti seurattu. Ja Elina pyyti minua nyt sitten tässä viime syksynä mukaan tuonne maailman voittajanäyttelyyn sinne Stagelle esiintymään Eloisan kanssa ja kertomaan meidän harjoitteista ja näyttämään harjoitteita, mitä ollaan Eloisan kanssa tehty. Ja oltiin siellä ja sieltä sen jälkeen päätettiin, tai Elina
sai kultaisen idean, että voitko osallistua koulutukseen, Certified Shoulder Conditioning Coach-koulutukseen. Ja kiitän aina Elinaa siitä, että pääsin mukaan tähän. Tämä on ollut minulle todella mielenkiintoinen puolivuotinen. Kiitos. Kiitos jo tästä, mitä kerroit, että toi on aivan uskomaton matka, mitä Ilon kanssa tapahtui ja mitä teitte ja mitä sitten Eloisan kanssa. Ja sulla niin kun oli just sitä kokemusta siitä omien koirien fysiikkaharjoittelusta ja siitä. Oliko sulla semmoista ajatusta, että siitä voisi tulla sulle joskus työ? Tuntuuko se niin kun mahdolliselta? No se tuntui siinä vaiheessa, kun minä lähdin tähän koulutukseen, niin ehkä vähän haaveelta, voisinko sanoa näin, että koska olen yli 20 vuotta nyt tehnyt, tai kohta 30 vuotta fysioterapiaa ja olen työllistänyt tällä itseni ja olen jo näin ikääntynyt niin sanotusti, niin mietin, että jos ei siitä ammattia tule, niin siitä tulee ainakin niin suuri lisäetu tähän minun harrastamiseen ja näkyvyyteen. Ja koska haaveilen, että jonain päivänä saisin kasvattaa pentuen, että on oikeastaan ollut aika yllättävää, miten tämä puolen vuoden aikana minun ajatusmaailma on muuttunut tähän, että voisin tehdäkin osittain tätä työnä. Ja tämä kiinnostus, mitä nyt on tullut ulkopuolelta minun tekemistä kohtaan, on ollut todella positiivista ja inspiroivaa. Ja nyt minulla on todella jo omat asiakkaat aloittanut. Se on ihana kuulla ja mennään siihen tarkemmin ihan kohta. Mä vähän vielä palaan takaisinpäin siihen hetkeen, kun sä mietit sitä, että sä lähtisit mukaan ohjelmaan ja kouluttautumaan sitä kautta, niin oliko sulla epäilyksiä siitä, että riittäisikö se sun osaaminen, mitä sä olit hankkinut siellä sun omien koirien kanssa ja tavallaan itse tekemällä niitä harjoituksia ja treenejä, niin oliko sulla epäilyksiä siitä, että miten se riittäisi siihen, että siitä just voisi tulla sulle sitten se ihan oikea työ? No varmaan, koska minä olin tehnyt koirien kanssa jo 3 vuotta intensiivisesti harjoittelua. Mutta myös siinä oli semmoinen asia, että minä olin osittain tehnyt myös harjoitteita itsekin väärin. Että sitten taas tämä, niin ehkä siinä oli se, että se perustieto puuttui minulta, ne faktat koiran biomekaniikasta, liikkumisesta, kinesiologiasta, rakenteesta, anatomiasta, kaikesta, niin nyt kun se oppi on tässä käyty ja se jotenkin tukee sitä minun omaa fysioterapeutin koulutusta niin vahvasti, niin sieltä on kumpuillut niin paljon ideoita ja ajatuksia ja uskoa siihen, että oikeasti, että ehkä minä pystyn siihen. Kyllä. Mikä oli se semmoinen ratkaiseva tekijä, että mikä sut sai lähtemään mukaan silloin, kun mä kerroin sulle tästä ohjelmasta, että tämmöinen mahdollisuus olisi, niin oliko se sulle iso päätös silloin tehdä? Joo, olihan se iso päätös. Ei niinkään taloudellisesti, vaan just se ehkä, että mihin riittää oma aika ja mielenkiinto ja ehkä epäilys siitä, että riittääkö asiakkaita, onko kiinnostusta, koska olen itse tässä vuosien aikana niin paljon törmännyt koiramaailmassa ikävä kyllä kateellisuuteen ja siihen, että aina kun joku keksii jotain uutta, niin joku yrittää vetää vähän mattoa jalkojen alta. Niin sen takia siinä ehkä oli se, että me itse halusin saada tosi vahvat faktat, tiedot, opin sinne taustalle, että me uskallan lähteä puhumaan tästä asiasta. Ja sen me todellakin on tällä kurssilla oppinut. Kyllä. Mitä sä ajattelet nyt siitä tilanteesta just, että tavallaan, että mitä ehkä joku muu ajattelee siitä, mitä sä oot nyt tekemässä, että onko se muuttunut se ajattelu tässä matkan varrella vai? On. Kiinnostusta on tullut myös niiden epäilijöiden puolelta. Kyllä se, tai ketä varmaan siinä on myös se, että itse epäili sitä ja ajatteli, mitä toiset ajattelee. Koska kyllä meillä kuitenkin koiraharrastajilla on yhteinen tahtotila, terve, hyvinvoiva koira. Ja kyllähän ne minun koirat on tuolla kehässä näyttänyt sen, ne voi hyvin, niillä kilttää turkki, ne on tosi elinvoimaisia, ne on hyvässä kunnossa, ne ei ole lihavia, niillä on hyvä fyysinen kunto. Niin se jo tavallaan puolesta puhunut meidän oman rodun piirissä siitä, että siellä on herännyt kiinnostusta. Ja kun on hyvin avoimesti aina puhunut siitä omien koirien heikkouksista,
Minä en näytä todellakaan minun somekanavilla mitään täydellisyyksiä. Minä näytän niitä heikkouksia myös ja että mitä me tehdään niiden eteen. Niin se on ollut semmoinen nyt, että mikä on herättänyt ihmisten mielenkiinnon. Kyllä, se on sitä niin kuin rehellisyyttä ja Mm, sitä todellisuutta, mitä sä mm, näytät siellä ja että minkälainen se muutos sit siellä oikeasti kyllä, on mahdollinen. kyllä. Mitä se oli, mitä sä lähdit sitten konkreettisesti nyt tämän valmennuksen aikana ja sen myötä niin kuin rakentamaan? Mitä siellä tapahtui siellä sun ajattelussa ja tekemisessä? No oikeastaan voin sanoa, että sinä olet minun mentori ollut tässä näin ja se on ehkä sitä yrittäjyyttä, mitä sinä olet tuonut minun. Ehkä se on suurin ratkaiseva ollut minun ajatusmaailmassa ja se, että se on oikeasti, Marjo, että se osaat. Ja että kun se itse uskot tuohon ammattitaitoon, niin toisetkin uskoo sitten. Ja siitä pitää myös osata laskuttaa. Ehkä se on ollut se, minkä minä itse, kun olen ihmisten fysioterapian parissa ollut, ja niin kuin minä olen aina sanonut sinulle, että minä tekisin tätä työtä ilman palkkaakin, mutta eihän se niin mene. Että kyllä meidän pitää arvostaa omaa työtä ja myös osata hinnoitella se. Että se on ehkä ollut minulle se oma suurin pointti tässä minun yritystoiminnan aloituksessa. Kyllä, just se, että sä voit tehdä sitä työtä, joka tuo Mm, sitä muutosta ja tuo sitä hyvinvointia, niin kuin sä kuvasit, että on tuonut sun omille koirille, niin kyllä, sä voit tehdä sitä työtä ja välittää sitä mm, hyvinvointia ja muutosta sinne muillekin. asiakkaiden Mm. koiriin, kyllä. Niin se silloin just näin, että se vaatii sen. Muistaaksä sen hetken, että milloin sä tajusit tavallaan tämän ohjelman aikana sen, että tämä niin kuin toimii tämä ajattelu, että se, että miten sä esimerkiksi nyt katsot koiraa versus se, miten sä katsoit sitä vaikka aikaisemmin. Muistan, koska sinne käytiin alkuun ne perusteet, anatomia, opinnot, opeteltiin ne kriittiset alueet etuosasta, hartiarenkaan alueesta, keskivartalosta, takaosasta. Sitten katsottiin liikkumisen biomekaniikka ja sitten jotenkin se kokonaisuus, se prosessi oli se, mikä herätti minut itse sitten. Se oli semmoinen käänteen tekevä oikeasti omassa ajatusmaailmassa ja koska minä olen tehnyt niin paljon jo aikaisemmin, mutta nyt siihen tuli joku tavallaan, niin kuin, se on prosessi, mikä etenee. Kyllä, Että sitten josta, just se havainnointi, mitä minä olen tehnyt kauan, minä olen liikettä analysoinut ja havainnoinut omassa mielessä, mutta nyt minulla on ne taustat ja faktat sinne, että miten koiraeläimen pitää liikkua, niin se on jotenkin tuonut sitä varmuutta ja nyt kun katsoo, nytkin kun olin tuolla Vaasan koiranäyttelyssä, niin oli aivan ihan seurata esittäjiä koirineen siellä kehässä, koska ajatukset vaan vilisee, että mitä tollekin koiralle voisi tehdä. Vitsi, että tostakin tulisi niin paljon vielä hienompi, kun jos sille tehtäisiin keskivartalon syvien lihasten harjoitteita, selkälinja paranisi ja jotenkin se on niin kuin tosi huumaavaa. kyllä se kun käynnistyy kerran se ajattelu ja se analysointi siellä, niin se on aika mahdotonkin saada sieltä pois päältä. Mm. Ja se Siun Show Dog Functional Method, niin se on juuri sitä, mitä me tehdään kyllä, että sitä toiminnallisuutta. Että vaikka me puhutaan niin kuin näyttelykoiran niin kuin valmentamisesta, mutta et se on ihan sama, onko se näyttelykoira mikä vaan, onko se kotikoira, niin kenellekään ei ole haittaa näistä meidän harjoitteista. Kyllä, nimenomaan. Ja mitä sä ajattelet siitä esimerkiksi verrattuna siihen aikaisempaan, kun sä olit siinä niin kuin harrastajan asemassa ja teit niitä harjoituksia, niin nyt sitten siihen, että sä pystyt itse selvittämään siitä koirasta sitä, että mitä harjoituksia se kyseinen koira just tarvitsee, jotta sitten niin kuin ne muutokset siellä kehossa sen hyvinvoinnin kannalta ja sitten sinne esiintymiseen niin on mahdollisia. Niin mitä ajatuksia se on nostanut sieltä sulle? No esimerkiksi se koiran niin kuin etuosan hallinta, tasapaino, mistä aina lähdetään liikkeelle, niin se on se jotenkin, ja loppujen lopuksi, miten pienellä työmäärällä ihmiset pystyy vaikuttamaan. Et se on ollut itsellekin, ja moni sanoo, että miten sä aina jumppaat niitä koiria, vaan et sä aina ollenkaan niitä olla koiria. Mutta kun todellisuus on se, että ne vie niin hetken vain päivästä, 10 minuuttia se etuosan harjoittaminen esimerkiksi, niin
Ja sitten kun mä oon nähnyt sen konkreettisesti oikeasti omassa elämässä useamman koiran kanssa, nyt ystävien koirien kanssa, että mitä muutosta tapahtuu siihen koiran esiintymiseen sen myötä, kun koira oppii hallitsemaan sitä kehoaan, niin se on ollut se jotenkin semmoinen niin palkitseva. Ja, niin kuin, Kyllä. ja sen myötä se usko siihen omaan tekemiseen on niin kuin kasvanut. Ja Joo, just se, ehkä se opettaja nyt, mitä nyt on oppinut just, niin opettamaan toista ohjaamaan, koska paljonhan me on itse tehnyt, mutta just se, että miten me ohjaan, että se omistaja osaa tehdä. Niin se on just ollut näin, tässä jolloin se, koulutuksessa se juttu kanssa, että mikä on ollut niin kuin tosi suuri asia. Toki ohjaaminen, opettaminen on minulle luonnollista, koska me on fysioterapeutti, me on ohjannut ryhmiä, ohjannut ihmisiä. Mutta miten minä saan tämän asian opetettua, niin siihen on sinulta tullut taas se varmuus. just näin. Ja sitten kun siinä on vielä se, että fysioterapeuttina sä oot ohjannut suoraan sitä sun Mm. asiakasta, joka Mm. tekee sen liikkeen, tekee Kyllä, sen harjoituksen. Nyt sä ohjaat toista ihmistä tekemään sen asian oikealla tavalla sille kyllä. omalle koiralle. Eli se on semmoinen oppi sitten, Mm. Se tulee mikä tuossa koulutuksen aikana hyvin ja se on, niin kuin, se on tosi suuri asia tuota koulutusta. kyllä. Ja se on se oikeastaan se kriittisin kohta Mm. siinä, että sä oikeasti saat välitettyä sen muutoksen sinne, niin Kyllä, kuin sinne asiakkaan koiraan. kyllä. Ja että se asiakas uskoo siihen ja sitoutuu siihen, koska Mm, me voidaan tehdä aina testejä koirille itse ja me voidaan kertoa niistä, mutta jos me ei saada sitä asiakasta, koiran omistajaa ymmärtämään sitä, miksi tätä tehdään, että ei osata tarpeeksi hyvin perustella, selkeästi kertoa, niin ei ne tee niitä. niin, juuri näin, että Et se on niinku se kans se on, ollut se semmoinen kognitiivinen, tai se opettaminen, mitä on nyt tullut sinun puolelta, niin se on ollut tosi tärkeää. Se joo, on tärkeä työkalu, kiitos. hienoa. No missä tilanteessa sä nyt oot? Kun puhuttiin jo asiakkaista ja Mm. sivuttiin niitä, niin onko sulla asiakkaita, maksavia asiakkaita, minkälaisia ja paljonko sulla nyt tällä hetkellä esimerkiksi asiakkuuksia siinä? No siis minultahan lähdettiin kysymään ennen kuin me on mainostanutkaan yhtään tätä minun toimintaa, niin minua on kysytty valmentamaan ja kiitos sinun, ollaan tehty tuotteet minulle, palvelukokonaisuudet, mitä nyt on sitten myynyt jo eteenpäin. Et minulla aloitti puolivuotias koira, Perninpaimen koira, tämmöisen intensiivivalmennuksen. Ja omistaja on tuontikoiran tuonut ja Suomeen ja lähdin sitä valmentamaan. Ja koira oli minun luona 10 päivää intensiivisessä valmennuksessa, hoidossa. Ja koira eli minun perheen, minun lauman kanssa. Ja testasin koiran, seurasin koiraa, analysoin, tein koiralle analyysit, liikeanalyysit, toiminnallisen asennon analyysit ja opetin koiralle harjoitteet, alkuharjoitteet. Ja täysihoidossa koira oli, että ruokin koiran, lenkkeilytin ja valmensin. Ja sen jälkeen palautin koiran omistajalle, opetin omistajan tekemään harjoitteita. Nyt heillä on toinen viikko menossa tällä hetkellä etävalmennuksessa sitten. Ja ollaan lähes päivittäin yhteydessä. Kerran viikossa meillä on pitempi palaveri, mutta melkein päivittäin viestitellään ja seuraan sitä koiran kehitystä. Ja hyvä Eli sä todella palautetta. intensiivisesti oot siinä Olen mukana. mukana. Niin, Kyllä, just. Ja tämä oli se ensimmäinen palvelu, mikä sun kanssa mm. luotiin, ja heti tällainen niin kuin premium-tason palvelu, eli jossa sä annat niin kuin Mm. todella yksilöllistä, todella tämmöistä niin kuin eksklusiivistakin palvelua, että sulla on koira siellä kotona, ja se lähti tavallaan siitä sun omasta halusta ja ideasta just, kun Kyllä. sä tiesit, että sä voisit niin kuin sillä tavalla esimerkiksi auttaa. Ja Kyllä, koska minulla oli saman omistajan toinen koira ollut aiemmin ilman tätä koulutusta minun valmennuksessa. mm, Ja nyt kun olemme verranneet tilannetta, niin tämä omistajakin, kuka ostaa minulta palvelun, niin sanoo, että on aivan eri, koska nyt me on opettanut hänet tekemään ne harjoitteet oikein. Ja just, nyt hänellä on into postata minulle, laittaa niitä videoita sitten, että mitä he tekevät, ja ollaan tosi hyvin päästy etenemään. kyllä. No miltä se tuntui, että kun sulla oli aikaisemmin ollut tämän
saman henkilön kanssa niin kuin Mm. yhteistyötä ja sitten sä olit nyt uudessa tilanteessa. Miltä susta tuntui pyytää sitä rahaa siitä omasta osaamisesta? Vaikealta, todella vaikealta. Et se oli jotenkin se, että, ja siihen sain onneksi sinulta vahvistusta ja laadittiin sinun kanssa yhdessä kauppasopimukset tai valmennussopimukset ja muut. Ja se oli tosi vaikeaa, kun kysymyksessä on vielä erittäin tuttu ihminen, tärkeä ihminen minulle. Mm, Mutta että jotenkin minä taas ajattelin liikaa, että miltä toisesta tuntuu, jos minä pyydän häneltä rahaa, niin kuin tavallaan sitä minun työstä, mitä minä teen. Ja sitten kun minä esitin asian, että kai sinä haluat tietää paljon tämä maksaakin, niin se ei ollut mikään ongelma. Toinen arvosti minun työtä. Et just siihen niin kuin näin. kannustan muitakin, että älkää väheksykö sitä omaa työpanosta. Tuntuuko susta, että sä osasit sanottaa sen arvon sillä tavalla, että mitä sä tavallaan tuot sillä työllä, mitä sä teet, että Kyllä, mikä se muutos ja se hyöty ja se niin kuin arvo just sitten tälle koiralle ja omistajalle. kyllä. Ja se on tullut tässä myös koulutuksessa ja varsinkin tässä yksilökoulutuksessa, valmennuksessa, mitä sinun kanssa ollaan käyty, tätä minun yrittäjyyttä, niin se oppi. Kyllä. Mm. Siitä on ollut tosi iso apu. En olisi koskaan pystynyt itse siihen. En olisi lähtenyt viemään sitä tällä tavalla eteenpäin. Kyllä, eli Mm. siinä on tavallaan se sudenkuoppa, mihin helposti voisi pudota, että on se asiantuntijuus, minkä Kyllä, on hankkinut, vankka osaaminen, mutta että miten sitten lähtee oikeasti tekemään siitä sitten sitä semmoista niin kuin kannattavaa sivutyötä siihen, jotta kyllä. sitten sitä voi oikeasti tehdä ja viedä Joo, niin kuin, kyllä. joo. Tämä on niin kuin tosi ihana. Ja sitten minulla nyt on tehty jo sopimukset niin kahden aktiivisen koiraharrastajan kanssa ihan eri rotua kuin omat rodot, koska minulle tuli yhteydenotto, että kai sinä tarjoat tuota palvelua muillekin kuin Berninbaimen koirille. Niin nyt minulla, mutta ne on isoja kakkosryhmän koiria, missä minä olen Niin, aktiivisesti ollut mukana, niin he sanoivat, että heistä olisi hyvin luonnollista lähteä minun valmennukseen mukaan. Ja nyt minulla aloittaa Tanskan dokki ja Leonbergin koira valmennuksessa. ihanaa. Mm. Mutta ne on erityyppiset, ne ei ole intensiivivalmennus, että teen heille tämän analyysin, starttianalyysin ja sen jälkeen 4 kertaa tämmöisen valmennusjakson sitten tai Mm, valmennuskohtaamisen tapaamisen. kyllä, eli semmoinen valmennuspaketti Kyllä, ikään ja kuin. omistajilla jo etukäteen oli niin kuin tietoa, tai että kun ovat käyneet jo junioriluokissa koirat, että mistä he ovat saaneet tuomareilta palautetta, mitä aluetta pitäisi lähteä kehittämään, niin se tuli siltä pohjalta, mutta että toki kerroin heille, että teen koko koirasta sen oman arvion ja analyysin ja kokonaisuutta katsotaan sitten, että mahdollisimman paljon he hyötyisivät näistä tapaamisista. Just näin. Ja Ja nythän minulta on kysytty paljon, koska minun oma rotu on sudenkuopassa tällä hetkellä kyynärnivelten osalta, etuosan osalta. Meillä on paljon tällä hetkellä useita puolivuotisia koiria, ketä on operoitu kyynärpäistä. Että minulla on tullut tosi paljon nyt yhteydenottoja, että voisinko lähteä valmentamaan näitä leikattuja koiria. Ja siinä on ollut sitten niin kuin, tavallaan tunnen tosi suurta myötätuntoa näitä omistajia kohtaan ja huolta tästä meidän tilanteessa, että meillä paljon leikataan koiria, mutta se jälkikuntoutus jää aika ontuvaksi. mm, Eli kyllä, siinä on jollekin, ja olen kertonut heille, että minulla ei ole koulutusta niin kuin sairauksien hoitoon ja niin kuin tämmöiseen juuri näin. postoperatiiviseen kuntoutukseen, että minä valmennan niin sanotusti terveitä koiria ja olen ohjannut heitä sitten niin kuin eläinfysioterapian pariin. Kyllä. Et sitten Ja se on, jatkossa, jos koirat todetaan terveiksi, kuntoutuneeksi, niin sitten voin olla mukana, mutta niitä niin kun leikkauksen jälkitilan kuntoutuksia en tee. aivan. Ja se on Mm. se iso osa myös sitä sun asiantuntijuutta, Mm. ymmärtää se, että Mm. mikä on se, Ero, just näin, mikä on se kyllä. sun kohta auttaa ja mikä on sitten jonkun Niin, toisen just näin. ammattilaisen. Tota, jos asiakkaista vielä mietitään, niin mitä nämä ensimmäiset kuukaudet, nyt kun sä oot niitä sun uusia palveluita myynyt, niin miltä ne suunnilleen niin kuin ihan euroissa on näyttänyt nyt nämä ekat viikot ja No, siinä on siitä tulee olemaan kuitenkin taloudellinen hyöty itselle, mm, että voin sanoa, että oman koulutuksen olen jo maksanut niillä, tai tulen maksamaan takaisin, eli että on kannattanut sijoittaa tähän koulutukseen. kyllä.
Ja se on se vahvin merkki ja signaali siitä, että silloin sä Mm, teet niin kuin kannattavaa kyllä, liiketoimintaa, koska silloin se alkaa myös sitten tuottaa, kyllä. kun se investointi on maksettu takaisin. Kyllä. Toki minun ei ole tarvinnut nyt välineistöön investoida, koska minulla on sitä niin paljon ollut jo entuudestaan. Että minulla on Mm, tilat ja välineet ollut. Minulla on tosi ihanat kotioloissa tehdyt koirien kuntosalit ja muut. Ja maastot, missä minä voin valmentaa ja treenata koiria. Et se on niin kuin minulle niin kuin se etu ollut tässä. Et on ollut helppo aloittaa se. kyllä, ja Ja toki se välineistö monesti niin kuin pikkuhiljaa pienissä erissä erissä, siinä niin kuin kyllä, just näin. muodostuukin. Mutta nythän minulle tuli tuossa viikko sitten, tai viime viikon loppuna minä olin pentutapaamisessa. Oman rodun Mm, edustaja kutsui kasvattaa minut, heillä oli pentutreffit, niin olin siellä kertomassa niin kuin kasvavan nuoren koiran kehityksestä ja että miten voidaan tukea sitä kehityksestä, koska minulla on itsellä siitä henkilökohtainen kokemus ollut jo aiemmin, että niin oli aivan mahtavaa. Siellä oli 4 samasta pentueesta ja 1 vanhempi pentu mukana. Sitten että 5 pernipaimenkoiran kasvavaa nuorta siellä mukana omistajineen ja pääsi siellä kertomaan näistä rodun tavallaan niistä heikkouksista ja vahvuuksista ja että miten voidaan tukea sitä kehitystä. Ja, niin se oli kyllä tosi kiva päivä meillä tuolla. ja se on kyllä aivan mahtava paikka olla niin kuin kertomassa ja just Mm, tuomassa sitä tietoa ja sitten ihan käytännön kyllä. tason niin kuin osaamista sinne, että millä sieltä niin kuin oikeasti voi sitten auttaa. Mm, Ja jos sä mietit tota kautta just, että sä oot päässyt esimerkiksi tommosen nyt tekemään ja pääset näiden sun asiakkaiden kautta niin kuin vaikuttamaan heihin, heidän mm. koiriin ja terveyteen ja siihen niin kuin näyttelykulttuuriin, niin minkälaisena sä näet, että tämä työ vaikuttaa sinne koirien hyvinvointiin ja sinne näyttelykulttuuriin? Me uskon vahvasti, että tällä on iso merkitys. Koska nyt me olin sitten siellä Vaasassa tämän lauantain pentutreffien jälkeen ja siellä minulla tultiin jo kommentoimaan kehanlaidalta rodun edustajia, että ihanaa, että voi että miten mahtavaa työtä tuommoinen, että tuodaan sitä tietoutta kasvattajien omistajille ja välttämättä kasvattajilla ei ole taitoa, ammattitaitoa tai ei olekaan. He tietää kyllä sitä koiran jalostuksesta, mutta tätä tietoutta ja hekin toivoisivat, että heidän kasvatit ää, kasvasivat mahdollisimman terveesti, koska sehän on myös sen kasvattajien etu. Niin tämähän niin kuin nämä tukee toisiaan. Ja heti tuli palautetta, että pitäisi tehdä enemmän, että olipa ihana kasvattajat on kutsunut sinut paikalle. Ja, että se on niin kuin semmoinen, ja luulen, että tästä hyötyy. Tämä on tosiaan iso asia meidän omalle niin kuin rotujärjestölle. Mutta Kyllä. tätä suosittelen kyllä muidenkin rotujen edustajille, että koska on nyt huomannut sen pernipaimenkoirien osalta, että kiinnostusta on ja ihmiset haluavat ottaa tietoa vastaan. Kyllä, just näin. Ja se, että juuri sulla on se yhteys sinne perninpaimenkoiriin ja sinne isoihin koiriin, niin se on Mm. niinku se sun henkilökohtainen tämmöinen Vahvuus. vahvuus ja osaamisalue. Mm. Kyllä. Ja nythän No, minulle tuli joo, viikko sitten Italiasta yhteydenotto, että siellä niin, niin, totta. menestynyt koira on siellä ja omistaja haluaisi ehdottomasti minulta ostaa palvelua, että lähtisinkö valmentamaan tätä koiraa. Ja nyt meillä on edistynyt niin asiat, että hän video- ja kuvaa koiraa siellä ja lähettää minulle aineiston ja teen analyysit ja sitten katsotaan, että ostaako hän minulta tämän 3 kuukauden valmennusjakson sitten. Aivan mahtavaa, siis ihan mieletön askel ja siis se, että mennään jo niin kuin maan rajojen yli, niin Mm. just se, että näillä tavallaan eväillä, näillä samoilla menetelmillä ja sillä taidolla, mikä sulla on, niin se ei ole mikään este, että se kyseinen koira ei ole samassa maassa. Kyllä, että se on Ruotsista, Norjasta, Baltiasta, Englannista, Argentiinasta ja nyt Italiasta Kyllä. ollaan oltu tosi kiinnostuneita ja saan palautetta siitä, että he ovat seuranneet aktiivisesti minun koirien tekemistä ja koirien olomuodon fysiikan muuttumista tässä, kun minä hyvin Aivan. postaan niitä. Että kyllä ihmiset seuraa, että se on hyvä kanava, toi somekanava sitten, ja näkee sitä vaikuttavuutta, ja nyt he haluaa tehdä sitä yhteistyötä. Se on ihan mahtavaa ja siitä saat kyllä sellaiset uploadit täältä, mutta antaa myös itsellesi, että minkä työn olet sitten Mm. itse siinä tehnyt.
Mutta Kyllä. jos sä voisit mennä ajassa taaksepäin ja siihen hetkeen, kun sä vielä mietit, että kannattaako lähteä rakentamaan kuitenkin just panostaa sitä aikaa, energiaa, rahaa tähän, niin mitä sä nyt sanoisit itsellesi? No omalla kohdalla se on kannattanut ehdottomasti. Oma elämäntilanne on semmoinen. Mulla vuosi sitten lähti molemmat lapset kotoa, muutti pois ja me oli vähän tyhjiässä näiden koirien kanssa tai elämän kanssa, ammatin kanssa. Niin tämä tuli just minulle ainakin täysin omaansa, niin kuin hyvän saumaan, että on tullut semmoista uutta virtaa tästä ihan hirveästi intohimoa. Ja koska olen jo ikääntynyt fysioterapeutti, niin ehkä voin vähän keventää jo tätä omaa yrittäjyyttä fysioterapian puolella ja siirtää tätä, että nyt me voin tehdä harrastusta ja ehkä ammattia yhdessä. Että tämähän on Aivan. niin kuin win-win tilanne minulle, että kyllä kannatti. Kaikki satsaaminen tähän on kannattanut. Mitä sä sanoisit sellaiselle henkilölle, joka miettii vaikka just sivutyön rakentamista tästä esimerkiksi nykyisen työn rinnalle tai että voisi jopa rakentaa siitä sitten niin kuin pitempää uraa, niin mitä terveisiä antaisit hänelle? Suosittelen, suosittelen ehdottomasti, että tämä on hyvä pohja, todella tärkeä koulutus. Koen, että tästä on niin paljon hyötyä. Ja jos on intohimoa anatomian puolelle, liikkeen analysointiin, niin todella kannattaa. Et se on täältä saa tosi paljon tältä kurssilta syvällistä tietoa ja uskon, että koko ajan sinunkin koulutus kehittyy tässä meidän myötä, ketä meitä on ollut tässä koulutuksessa, kun annetaan palautetta ja infoa, että se vaan koko ajan jalostuu. Niin suosittelen kaikille kyllä tarttumaan tilaisuuteen. Kiitos Marjo ihan älyttömästi ja onnea sulle valtavan paljon siitä, mitä sä oot saavuttanut jo nyt ja ajattele, mitkä vaikutukset sillä tulee olemaan just sinne sun Bernin paimenkoira-asiakkaisiin ja muihin isoihin koiriin ja mitä ikinä, ketä pääsetkään valmentamaan ja auttamaan, niin Kyllä. Ja onnittelut. kiitos Elina sinulle siitä, koska tässä puolen vuoden aikana ja tässä 3 vuoden aikana itselläkin on ollut monesti semmoisia hetkiä, että usko on mennyt loppuun koirien terveyden takia, rakenteen takia. Ja sitten myös tällä hetkellä, kun lähdin koulutukseen, niin myös ihmisten takia ulkopuoliset yrittää vaikuttaa ja tavallaan latistaa sitä. Onneksi harva, mutta niitäkin on, ketkä yrittää sanoa, että ei Bernin paimenkoiraa voi valmentaa noin, ei isoa rotua saa liikuttaa noin kun he Mm, edes tiedä, miten me ohjataan ja miten me liikutetaan. Ja siinä aina sillä hetkellä se vaatii uskoa ja voimaa itseltä. Niin sinulta on saanut hirveästi tukea siihen puoleen taas sitten. Että sinä olet jaksanut, että Marjo, että saa olla mielipiteitä, mutta kun me itse uskotaan tähän, mitä tehdään, niin viedään vaan asiaa eteenpäin. kyllä, ja tulokset puhuu puolestaan. Kyllä just näin. Se on kyllä, se on ollut se, että suuri kiitos kaikesta tästä. En olisi tehnyt tätä yksin. Vaikka intohimo on aina ollut, mielenkiinto on ollut tähän, mutta tähän juttuun en olisi lähtenyt ilman sinua. Et voin suositella Kiitos. sinua kaikkien valmentajaksi. Kiitos näistä ihanista sanoista ja tähän on hyvä meidän haastattelu lopettaa ja Kiitos paljon. kiitos Marjo. Ja ihanaa kesää kaikille. Moi.